Mr. Sill. Mr. Meyer. Mira la pasca botera, tamor. Irke, no te... Se on pettynyt. Mä sanoin, että sä oot tehnyt sen, kohta ne tulee hakemaan sut. Nyt rauhoitut. Se oli mun paras ystävä ja mä luotin suhun. Mut sä oletkin valehtelija ja petturi. Niin mä oon pahoillani, anna mä selitän. Meidän ystävyyttä ei enää ole. Mä en enää koskaan puhu sun. Kun siitä tulit juttelemaan minulle silloin ekan kerran salilla, minkä takia sinä teet sen? Lotan. Miten niin, Lotan? No, olin nähnyt sut pari kertaa ja mä kerroin siitä Lotalle ja se sanoi, että mun on pakko uskaltaa puhua sun kanssa. Et muuten kuulemma menee tilaisuus ohi. Tiesit sinä, että minä olen poliisi? Oot sä nyt poliisi vai mun poikaystävä? Lotan vessasta löytyi käytetty kondomi. Siinä ei ole jälkeä Lotasta tai Harrista. Sä epäilet mua. Mie on poliisi. Tiedätkö sä, kenen se kondomi voisi olla? No kyllä me Lotan kanssa tiedettiin, mutta kumpikaan ei puhuttu mitään. Tiesitte mitä? Sopiiko sulle, että mä puhun tästä Sorjoselle? Mä en halua puhua tästä aiheesta sun kanssa.